Kaakossa on hyvä olla ja asua. Elää ja yrittää. Hei, miksi sä käyt täällä? Tässä kaupassa on parasta, että tietää aina heti, että mistä ne ruuat löytyy. Moi! Moi! Tulitteko te maistaa näin? Ei kun, sä oot Christian. Joo, Me nähtiin Instassa, että sä oot täällä. hauskaa. Mä en siis normaalisti tee tällaisia keikkoja. Mä nyt ajattelin kokeilla jotain uutta. Voitaisko me ottaa selfiet? Totta kai. Yes. Haluatteko tällaista messiä? Ei kiitos. Mennä töissä. This is the thing that keeps us alive emotionally and physically. Ins. And Rebecca with 3,000 points is the winner. Congratulations. Can you guess? Thank you for starting us out. Oh my gosh. Who wants to go next? Yes, we'll get back to you, okay? Anybody? No, I'm sorry. They promised me I'd get to be with Donnie after they made... I'm sorry, there's just no way. Yeah, what in the goddamn hell are you talking about, bot? Is that a joke about my name, or do you wish me to actually answer? Answer, you idiot! Bruce, don't yell at her! You better... Bruce! Tosi hauskaa. Älä nyt. Miten se voisi olla puhumatta tollasesta? Ei tollasesta voi olla puhumatta. Me autetaan sua. Me ollaan täällä sua varten. Meidän pitää jutella. Sun pitää puhua meille. No kiitos nyt, mutta ei erityisemmin huvita puhua siitä. No, ei tietenkään näin verekseltään, mutta täytyyhän sun saada se ulos. Sä voit luottaa siihen, että me ollaan täällä sua varten. Oi öinen tango, mun unteni, se askeleeni tuo luoksesi, kun kanssas liikään, kun siltaa saan, tuo unelmaini tangon muistan ainiaan. Tuon unelmaini tangon muistan ainiaan. Turn back, oh man, forswear thy foolish ways. Come here, Jesus, let's perform some miracles.